Tänään Duomaha kertoo vaihtoehtoisista tavoista hoitaa koronaa tai miten pystyy estämään, että se ei ollenkaan iske kyseiseen ihmiseen. Hän vaatteen punaisen päälle puki, kuten uutisten nuo lukijat. Koska netistä sen faktan hän luki, punaväri estää virustartunnat. Se vitamiini estää kolonissa jon päiväannoksen saa, koko purkki on. Nopea vettä, pari desiä hän ottaa, se suoliston hyvin puhdistaa. Saippua vie käden suoja rasvaa, kädet kuivuu ja virukset ne kasvaa. Siksi käsipesu THL:n valhe on, jolla paniikkia vain lietsotaan. Tuo klikki ahneudessaan pohjaton vallan kahvaan pyrkii takertumaan. Saipua vie käden suoja rasvaa, kädet kuivuu ja virukset ne kasvaa. Aprillia. Lasi pysyy ehjänä.